Google Drive-kansiota voit käyttää kuten mitä tahansa muuta kansiota tietokoneellasi. Mikäli avaat resurssien hallinnan ja poimit täältä Google Driven, näet siellä nyt olevat tiedostot. Ja tänne voi tietysti tuoda tiedostoja tuttuun tapaan. Mikäli haluan esimerkiksi tuoda sinne kuvia tai muita tiedostoja, voin poimia tietokoneeltani haluamani tiedoston ja raahata sen tähän Google Driven päälle ja vapauttaa siihen. Ja näin kyseinen tiedosto kopioidaan Google Driveen. Tässä tapauksessa vien sinne kaksi kuvatiedostoa. Ja kun sitten tutkasen, mitä Google Driveissa näkyy, näen täällä molemmat näistä tiedostoista. Mikäli haluan tallentaa tiedostoja Google Driveen, nyt kun Google Drive on tuotu tänne, voin mistä tahansa sovelluksesta tallentaa sinne dataa. Esimerkiksi tässä avaan muistion, kirjoitan sinne sisältöä ja tallennan tämän Google Driveen näin. Valitsen tuttuun tapaan tiedostovalikosta tallennan nimellä, niin kuin minkä tahansa munkin tiedoston kanssa, ja tallennusikkunassa poimin Google Drive-kansion tallennuskohteeksi ja annan vielä hyvän nimen tiedostolle. Kas noin. Tiedosto on tallennettu Google Driveen ja näkyy nyt siellä. Google Drive-kansio on siis kuten mikä tahansa normaali kansio, sillä erotuksella, että kaikki mitä kopioit tänne, automaattisesti varmuuskopioidaan pilveen. Mikäli tämä tietokone siis menetetään, nämä tiedostot löytyisivät edelleen minkä tahansa tuon tietokoneen kautta avaamalla vain Google Drive-selaimeni kautta tai asentamalla tämä synkronointisovellus niin, että samat tiedostot tupsahtavat tietokoneelta toiselle. Huomioi myös, että jos poistat jonkun näistä tiedostoista tältä Google Drive-kansiosta, häviää se myös pilvipalvelusta. Tiedostojen deletoiminen täältä poistaa ne kaikkialta, missä Google Drive on minulla käytössä. Tähän nyt kopioimani tiedostot tietysti, jos kurkistamme, miltä ne näyttävät Google Driven kautta. Päivitetään vielä sivu, koska täällä ei vielä näy noita viimeisimpiä. Kas näin. Mutta ja näemme tiedostot ilmestyneen Google Driveen. Joka tapauksessa, mitä tahansa muokkauksia siis teenkään tässä kansiossa, ne samat muokkaukset hyppäävät mille tahansa tietokoneelle, missä voin avata vain selaimen kautta tuon Google Driven, tai mihin asennan tuon Googlen Backup and Sync-sovelluksen. Näin toimii kuitenkin Google Drive-tietokoneellasi. Se käyttö ei ole vaikea, avaat vain Google Driven ja sillä selvä.